No niin, ja päivä jatkuu sitten tästä Teskosta, Samsungista, ja näette tässä, että tässä on pistetty näitä pikkuputiikkia kiinni. Reunamilla on kaikki putiikit kiinni, ja tuosta saa tilata jäätelöä ja Kentucky Fried Chickenin tilauspaikat on tässä. Elikkä syömään ei enää saa mennä eikä jäätelöäkään ostamaan. Mutta tavaratalo on vielä kumminkin auki. Että tämä nyt on sitten tietysti meillä vihoviimeinen kerta, kun tässä tällä reissulla piipahdetahan. Nyt meni suorittamahan tuossa talletuksen omalle tilille. Täällä kun pystyy setelirahaa tallentamahan tilille, se tallentaa sen takia sinne rahaa, että sitten se saa maksaa niin kuin pojallensa viikkorahaa ylöspitohon. Ettei anneta kerralla liikaa, muuten menee kaikki yhdessä päivässä. Vähän se oli, no katsotaan sitä summaa sitten paljonko se on viikossa. Mutta niin kuin näette, niin täällä on osa, niin kuin osastoista on suljettu ja täällä on poliisi ilmeisesti vahtimassa. Vaatepuoli näyttää olevan kokonansa kiinni ja samoin täällä nämä. Joo, ettei täällä on kotitalouskonepuoli näyttää olevan kans kiinni. Ei siellä ole valojakaan. Joo, vaatepuoli on tosiaan liputettu kiinni. Katsotaan sitten, mitä me täältä saadaan. Joo. No. Mitä me sitten täältä saadaan, en tiedä. Joo, no, nuo mehupuolet. Nuo näyttäisi olevan vielä ainakin auki, mutta en mä nyt vaatepuolta olisi. Tuossa oli jotakin tarjouksessa sellaisia paitoja, joita mä tuumasin, mutta ei niitä tarvitse nyt tuumata sitten, kun ei oo auki nuo osastot. Ja juomia ei tarvitse. Mulla on kiintiöt täyteen ostettuna ja vesipäiviä tässä on jo mennyt 3 ja vai 4. Keskiviikko toista 3. Joo. Joo, tuossa oli noita värikkäitä paitoja tuossa, mutta ne nyt on siellä. Ja sitä mä en ymmärrä, että minkä takia tuo osasto on pantu sitten, kun elintarvikepuoli on auki. Mutta mä en tietääkseni täältä kyllä oikein mitään tarvitse. Oikeastaan tultiin tuon rahantalletuksen takia tänne. Paljon täällä ei ole edes väkiä. Mutta tavaraa on kyllä. Niin kuin hyllyys. Kananmunia ei oo. Ne oli ennen tässä näin. Tässä on nyt vain lyöty täytehen tuota osterikastiketta. Joo. Kananmunat on nyt sitten ostettu. No, meillä on niitä kotona ja me saadaan kylältä kyllä lisää. Piti mennä jotakin rambutania hakemahan tuolta. C-vitamiini juomaa voisi muutaman purkin tuosta
knopata. Tuota nuo. Huomenna autohon vaikka tuomista. Oho, rambutaania. En mä tiedä. Tällaista se nyt on. Joo. Vähän vielä kuulemma pyykinpesuainetta. Hammastahanaa meillä on Ukahankin lähdös ja muutama en oikeastaan tarvitsekaan. Mulla on siellä pääs tuota niin... Siinä oli saippua. Nyt en mä tiedä, mä en oikein enää tykkää tuota palasaippua käyttää. No niin. Onko nyt kaikki? Tuosta taidan ottaa raikkahan. Tuolla on sen fantan. Otetaan vaihteeksi tuollainen punainen fantta. Se nyt jäi. No, ei meillä ole tässä mihinkään kiirusta. Sieltä se tulla hipsii. Okei. Mennään vaikka tänne näin. No niin. Samsungin Tesco päättää täältä tähän.